rannalle, mummolaan, matkalla jonnekin, ystävyyteen ja rakkauteen, suuriin tunteisiin, juhlahetkiin, arkeenkin, tuulissa tunturin, vieraille maille, töihin tai minne ikinä suuntaatkin, taivas alle tai lokoisesti kotosalle, kaiken hyvän päälle, tietenkin, Kotivara 80 vuotta. Olemme moderni, ruoantuotannon trendeihin mukautuva ruokatalo. Toimimme ketterästi ja innovoimme jatkuvasti uutta. Meidät tunnistat hyvästä mausta ja laadukkaista tuotteistamme.